Päihteiden käyttö aiheuttaa lukuisia terveydellisiä haittoja. Lisäksi päihteillä on monia muita haittavaikutuksia yksilöön ja yhteiskuntaan, joita ei aina tule ajateltua. Alkoholin käytöstä johtuvista haitoista aiheutuu yhteiskunnallemme yli 1 miljardin euron kustannukset joka vuosi. Lisäksi alkoholi aiheuttaa 30% yleisimmistä kuolemaan johtavista onnettomuuksista. Tupakkaplantaaseilla käytetään lapsityövoimaa ja tupakkateollisuus käyttää koe-eläimiä tuotteiden testaamiseen. Tupakan tumpeista kertyy maailmanlaajuisesti vuosittain 25 miljoonaa tonnia ongelmajätettä. Nuuskan maahantuonti, myynti ja luovuttaminen on Suomessa laitonta ja rangaistavaa. Nuuskan käyttö vähentää lihasmassaa ja lisää liikuntavammojen riskiä. Kannabiksen käyttö tuhoaa muistirakenteita ja heikentää oppimiskykyä. Lisäksi se heikentää merkittävästi myös ajokykyä ja lisää riskiä onnettomuuksiin. Päihteetön työ- ja opiskeluympäristö takaa turvallisuutta ja on jokaisen etu. Tee fiksuja valintoja. Älä sotke päihteillä elämääsi.